tänne. Millaista ruokaa tiineille ja juuri synnyttäneille nartuille pitää syöttää? Tästä lisää kertoo Heidi ja Rose. Moikka! Moi! Mä oon Heidi. Mä oon Rose. Kiva tutustua. Samoin. Meillä olisi tänään kantava narttu. Joo. Tulossa ruokailemaan, niin minkälaista ruokaa me voitaisiin hälle tehdä? No, kantavan nartun ruuassa on tärkeää, että se on mahdollisimman helposti sulavaa, mutta kuitenkin ravitsevaa. Eli semmoista lähettäisiin kattelemaan. Okei. Hei, tässä olisi tämmöinen. Lähteekö tästä jotain meidän mukaan? Joo, täältä varmaan löytyy tarvittavat ainekset. No niin, moikka. Moikka, terve. Mä oon Rose. Riikka. Heidi. Riikka. Elikkä me ollaan tekemässä kantavalle nartulle ruokaa tänään. Joo. Ja tarvittaisiin semmoinen mahdollisimman ravitseva, helposti sulavaa. Ja mä ajattelin, että kananjauheliha olisi semmoinen hyvä. Löytyisikö sellaista? Löytyy luutonkana. Luutonkananjauheliha, joo. Eli täältä löytyy tämmöinen luuton kanapulla. Kerrotko vielä sen proteiinipitoisuuden, että on tärkeää, että se narttu saa riittävästi aminohappoja, niin se on tärkeää. Eli 16 grammaa löytyy tästä, täällä takapuolella on aina nämä ravintoaineet kerrottuna. Niin. Se on oikein hyvä, tällä me pärjätään. Tehdään. Kiitos. Moi moi. Moikka. Moikka. Moi. Mä vähän valmistelinkin tätä keittiötä, kokkauskuntoa. Ja hei, mä varasin kaikki kasviksetkin. Joo, kiva juttu. Valmiiksi, mitä sä pyysit, ja keitin noi kaurahiutaleet. Kauaks sä oot kypsentänyt nyt näitä kaurahiutaleita siellä? Mä sen 40 minuuttia kypsentelin, mitä sä sanoit. Joo, se on ihan riittävä määrä. Elikkä nyt me voitais sit lähteä siitä, että lisätään luutonta kanan jauhelihaa sinne. Taas pitäisi olla semmoista aika helposti sulavaa ja hyvän aminohappokoostumuksen omaavaa valkuaisen lähdettä siellä. Niin sen takia on valittu nyt tää kanan luuton jauheliha tähän. Siinä on siinä jo puolet suurin piirtein. Se varmaan riittää. Ja mitäs nämä kasvikset sitten? Kasvikset me pilkotaan ja sitten me voitaisiin vielä vetää ne tuossa blenderissä vähän pienemmäksi ja lisätä sitten ihan loppuvaiheilla tänne puurojoukkoon. Okay. Nyt lisätään vielä muutama kananmuna sinne. Käytetään tähän ohjeeseen 4 kananmunaa. Eli rikotaan nämä taas ihan suoraan tänne kattilaan, kun toi muu ruoka on oikeastaan jo kypsää tuossa. Sitten vielä sekoitetaan kunnolla noi kananmunat sekaisin, että ne kevyesti kypsyy tonne muun ruuan sekaan. Sillä välin, kun Heidi jäi hämmentelemään, lähdin hakemaan jälkiruokaa. Moikka! Moikka! Voinko avuksi? No joo, mä itse asiassa etin tässä jälkiruokaa. Meillä olisi tuolla sellainen kantava narttu. Joo. Mitäs sä sitten suosittelisit itse? Melkein näistä sit voisi lähteä tuolla hodarilla. Se on kotimainen puruluu, valmistettu naudan nahasta, mutta siinä on laitettu possun saparo tonne sisälle. Joo, niin mä katselen. Se on tosi jees ja sopii vähän irsommillekin koirille ja niiden pysyy mielenkiinto hyvin siinä tuotteessa. Niin. Et varmasti tulee piilottaa johonkin sohvatyynyn väliin ja säästelee nautintoa. Aivan. Ja mä otan se voisi olla hyvä. Muutaman matkaa. Ne tosiaan on Suomessa valmistettu ja Euroopan ainoalla puruluutehtaalla. No niin, hyvä. No, eiköhän tässä sillä riitä. Mennään. Hyvä. Odotusajalle. Hyvä, hienoa. Vähän herkuttelemista. Yes, kiitos paljon. Moi moi. Moi moi. Kun ruoka oli jäähtynyt, lisäsimme siihen merilevää, oluthiivaa, nokkosta, E-vitamiinia sekä magneesiumia ja kalsiumia. Odottavan äitikoiran ruokinnassa täytyy ottaa huomioon, että ruuassa on tarpeeksi ravinteita. Kalanmaksaöljyä ei saisi antaa koiralle joka päivä, sillä se voi heikentää tai jopa estää öljyn imeytymistä. Ravinteita lisättäessä pitää muistaa jäähdyttää ruoka, sillä kuumuus tuhoaa ravinteet. Mm.
taitaa olla ihan herkkua.